Tervetuloa uuteen videoon. Mari Mekko us Gucci. Tänään me alkaa oksettaa jo valmiiksi. Reagoidaan tämmöseen kuin Hur, joku tämmönen uusi tubettaja, artisti, on julkaissut jonkun biisin ja musiikkivideon. Siis mikä homma siinä on, että kaikista tubettajista tulee artisteja? Onko tää joku artistisyndrooma, mikä näillä on? Koska Arttu Lindeman oli jo ihan tarpeeksi. Sitten tulee Tuure Boelius, sitten tulee Hur, sitten tulee Daniel Lokas, sitten tulee aivan kaikki. Deltakin teki musiikki. Siis mikä homma siinä, että on pakko tehdä musiikkia ihan oikeesti? Siis kuka siis menee oikeesti moti tämmöseen. Siis hurhurike, se ei oo ikinä tehnyt mitään kunnon video. Se tekee jotakin meemivideota, se on kävelevä meemi. Ja sit se julkaisee jonkun tämmösen oikeen biisin. Mä kringin ne valmiiksi, mä en tiedä kes pystynkö mä katsoa tätä videota, koska mä tiedän, että on ihan oikeesti. Tää tulee olemaan. Mä en oo siis kuullut tätä biisiä vielä, mut pelkästään tää nimikin, Kiihdytään Kai. Siis mikä ihmeen Kai, sä eikö kiihdytä tai et kiihdytä? Se ei oo Kai ja ehkä, se on kyllä tai ei. Miks sä moottori teille sillä, että sä niinku mietit, että pitäisiköhän mun kiihyttää? Sä joko kiihytät tai sä et kiihytä? Jos et sä kiihytä, niin sä et pääse sinne moottori teille. Mikä ihmeen Kai? Menee moti tämmösen ihan oikeesti. No niin, ennen kuin mä alan riehumaan liikaa, niin mennään tähän biisiin. Pistetään kuulokkeet, no niin. Tuolla on muuten ihan samanlaiset lasit kuin mulla. Okei, jännä. Okei, miksi tää video on tämmönen neliskanttinen? Miksi ei voi tehdä niinku semmoista laajakuvaa videota? Miksi tää pitää olla tämmönen kapea? Ja siis mitä nää kaikki säröilyt tässä on? Nyt on 2018, miksi pitää näyttää tämmöstä vanhalta videolta? Miksi ei voi ottaa HD-videota? Semmoista laajakuva HD-videota. Ihan oikein. Tää on mukaan HD, mut sitten onkin tämmönen säreilevä kakkavideo. Mikä sinä ajattelee voi tehdä kunnon videoita? Noniin. Enhän rohkelikko ole vaikka velho. Hei! Aivan järkyttävää, siis tuo kuulostaa ihan hirveltä. Mä en tiedä pystyn mä kuuntelemaan tätä enempää. Mä kuulin kaksi sanaa, että oli ihan hirveä. No ja avataanpa tää lakupatukka, se on ollut mun tässä käessä sen verran kauan. Noniin, lakupatukan voimalla. En rohkelikko ole vaikka velho ehkä, mut menee mä en oon lentokenttä. On lentokenttä. Miten joku voi olla lentokenttä? Ei kukaan voi olla lentokenttä. Tyhmät sanat, kuka on keksinyt? Jos painaa kaasuun, niin askelta en saa, kun on asfaltiskiin. Mut menee minä loitsuja koitan, loin itse itseänsä toistavan voi. Loitsuja koitan? Mitä ihmeen loitsuja? Et sä edes osaa taikoa. Sekin huijari. Anna hetki, kun madon reikää piponi alla etsin. Okei, tää kertsi on ihan siedettävä, mutta ihan vaan siksi, kun tää Hurri ei laula tässä, koska no en kyllä yhtään ihmettele, miksi se on laittanut toisen laulamaan, kun eihän se itse osaa laulaa ollenkaan. Kaikki seuraa, kun mä suunnistan, vaikka kukaan mua oikeasti tunnista, ei musta massaa mua tiitsaa, onko... Siis kuka kehtaa mennä oikeasti hyppimään johonkin Oulun torille tollain? Tiitsaa, on kuokka vieras mun omissa juhlissa. Kuokka vieras mun omissa juhlissa? Mitä se edes tarkoittaa? Ei se tarkoita mitään. Et sä voi olla vieras sun omissa juhlissa. Kuka nää sanat on oikeesti keksinyt? Miks nää saa levyty... Onko tällä levytyssopimusta? Toivottavasti ei. Miksi kiven päällä on jotenkin kysymysmerkkikortteja? Niin mikä... Tää on ihan hirveä... Siis mitä? Tää on jotakin tekotaiteellista paskaa. Mun kompassi osoittaa itteeni. En haluaisi olla magneettinen. Ja navigaattorin demoni päivitti, ku itteeni betonilla päällystin. Tyypit ei taju, että molotovit satuttaa, vaikka... Molotovitsa... Tyypit ei taju, että molotovitsa... Kyllä kaikki tietää, että jos molotovilla heittää, niin se sattuu. Mitä hittoa sä selität, jätkä? Tuttaa, vaikka mulla oski monopoli valuuttaa. Jätän on tohto monologit lagaamaan, ku en löydä suustani sanakaan. Jos kahtia... Miks toki tää virnistää tossa välissä tulla vammaisesti? Mitkä nuo viikset on ihan oikeesti? Se on parta. Kattokaa tätä jätkää. Hyi hitto. Jos kahtia itteeni jakaisin, anna teippi ja tiketti takaisin, otan... No joo, toi drone-shotto oli kyllä ihan hieno. Tää on oikeastaan ihan mikä tahansa muu, paitsi tää naama on hyvä, joten... ...takaisin, anna teippi ja tiketti takaisin, otan itteeni käteen ja katon, heitän itteeni, mutta en kauas. Päällänä keskellä moottoritietä kiihdytän kaivaa.
Joo. Poliisi on. Kaikki seuraa, kun mä suunnistan, vaikka kukaan mua oikeesti tunnista. Ei musta massaa, muotin saa, onko vieras mun omissa juhlissa. Toi on ihan sairaan hyvä oikein. No okei. Okay. Ihan huono biisi, tää on ihan huono biisi. Mitä nyt tapahtuu, et kun lasit roikkuu ton veen päällä? Häh? Onko tää taiteellista symbolismia olevina? Siis oikeesti kringettää tämmönen, kun luulee olevansa taiteellinen, vaikka et oikeesti täyttä paskaa. Karna veneeni, kapteeni. Ehkä suunta mulla on sit tää ukko tässä tärisee aina välillä? Ehkä... Mikä homma tää on? Kapteeni. Tää? Mikä tää on? Miks se pitää täristää välillä? Onko tää joku kemma? Suunta mulla on sittenkin. En tässä ryteikössä pysy vaan 50-50. Enkä yleisöltä kysy. Hiekka mun varpaan alla hohtaa. En koita konttaa vaan talla pohjaa. Mut anna hetki, kun madon reikään piponi alla eksy. Pöllänä keskellä moottoritietä kiihdytän kai vaikin kaistani tiedä. Abracadabra ja ottaa taskuun, vaikka kun koittaisin karttani kastuun. Kaikki seuraa, kun mä suunnistan, vaikka kukaan mua oikeasti tunnista. Ei musta massaa, mua tiksaa. On koka vieras mun omissa juhlissa. Ja. Oh! Eske! Spotify! Onko tää biisi Spotifyssa? Ei mitään hittoa! Siis tää on oikeesti, tässä vaiheessa mennään yli, kun se julkaisee Spotifyhin. Miksi pitää levittää tämmöstä sontamusiikkia niinku oikean musiikin sekaan? Spotifyssa pitäisi olla semmoista kunnon musiikkia. Niin sit sinne tulee tämmönen joku hur kiihdytän kai! Mä kyllä dislikeaan tästä videosta. Mä saattaisin sanoa, että on hyvä biisi, mutta koska mä oon lähtökohtaisesti ollut sitä mieltä, että kaikki tubettajien biisit on huonoja, niin mä en voi sanoa sitä nyt tässä. Tää biisi oli ihan hirveä. Tää on ihan samanen keissi kuin Arttu Lindeman ja Deata ja Hurja ja Ture Boelius. Kaikki on alkanut artistiksi vaan, että ne saa rahaa. Tää on ihan säädettävä yritys siis. Heti kun Hurhur saa vähän enemmän tilaa ja sen kanavan, niin heti se on alkamassa tekemään jotain musiikkia. En mä tiedä, mihin tää maailma on menossa. En mä voi sanoa mitään muuta kuin, että yrittäkää pysyä mahdollisimman kaukana tästä sonnasta, että millään tavalla pääse kosketuksiin tämän kanssa, koska mä en halua, että tämmönen paska saa minkäännäköistä näkyvyyttä. Älkää kuunnelko tätä biisiä, älkää liikätkö omille soittolistoille, ja jos joku kuuntelee tätä biisiä julkisesti, niin hakatkaa se. Mut joo, ei mulla muuta. Jos tykkäsit tästä videosta, niin muista painaa tykkäystä ja tilata tää kanava. Ei jättää kuin kiva kommentti, voit vaikka haukkua tätä biisiä tai jotain. Ei mulla muuta, nähdään taas. Morjes.